Onhan tämä viime päivinä vain tämä räiskintä lisääntynyt ja saattaapa olla, että se lisääntyy edelleenkin. Tarkoitan nyt sitä, että kun Irani ampuu sinne Israeliin parisataa ohjusta tai sinne suuntaan ainakin yritti. Ja Israel on hyökännyt Libanoniin, josta ammuttiin jatkuvasti ohjuksia Israelin puolelle. No, Gazasta ei ole nyt viime aikoina niin uutisia tullut, mutta Venäjä myöskin pysyy uutisissa kaiken aikaa. Heidän hyökkäyksensä Ukrainaan taas on räiskintää. Ja olihan pieni vahinkokin sattunut tuolla Murmanskin suunnalla, kun siellä se yksi yliohjussiilo näyttää räjähtäneen. Mitäpä kaikesta tästä sanoisin? Tämähän on ihan odotettu kehityssuunta tässä vaiheessa. Ja veikkaan, että suunta sen kun vahvistuu. Näitä ajatellessa lueskeli Matteuksen evankeliumia ja sieltä lukujen 23-24 taitteesta. Se on siitä mielenkiintoinen, että tässä tekstissä Jeesus joskus 30-luvun ihan alussa puhui siitä, että Jerusalem tullaan hävittämään, että sinne temppelialueellekaan ei jää kiveä kiven päälle. No mikään ei sillä hetkellä siltä näyttänyt, että näin tulisi käymään. Mutta vuonna 70 sitten Rooman armeija hyökkäsi kapinoivan Jerusalemin kimppuun ja tosiaankin tuhosi koko kaupungin, niin etteipä sinne juuri kiveä kiven päälle jää. No mielenkiintoista on sitten, kun opetuslapset Jeesukselta kyselivät, että sanoppa Jeesus meille, milloin kaikki se tapahtuu, mikä on merkkinä sinun tulostasi ja maailman lopusta. Edellä oli siis tuo ennustus Jerusalemista, joka toteutui sitten vuonna 70, niin sitten Jeesus listaa tähän semmoisia asioita aika paljon, siis Matteuksen evankeliumin luvussa 24. Mitkä olivat vastauksia noille opetuslapsille. Yksi kohta, yksi jae täältä nostan vain esille. Te kuulette taistelun ääniä ja sanomia sodista, mutta älkää antako sen pelästyttää itseänne. Niin täytyy käydä, mutta vielä ei ole loppu käsillä. Mikä mahtoi olla ihan se loppujen loppu, mistä Jeesus tässä puhuu. Mutta hän sanoo, että niissä vaiheissa kuuluu taistelun ääniä ja sanomia sodista. Ja se ei vielä ole muuta kuin sen lopun alkua. Niin kuin hän myöhemmin sanoi, että tämä kaikki on vasta synnytystuskien alkua. Kun kansa nousee kansaa vastaan ja valtakuntaa valtakuntaa vastaan, joka puolella on nälänhätää ja maanjäristyksiä. Kristitty ihminen kuuntelee näitä tämän ajan uutisia toisaalta pelolla ja kauhulla, mutta toisaalta turvallisin mielin, kun tietää, että näinhän tämä täytyy mennä, että no Jeesuksen sanatkin käyvät toteen. Tässä kaikessa ihmisten hulluus tulee esille, mitä vahvimmin. Ihminenhän tämän tuhon saa aikaan. No siis turvallisin mielin kuitenkin kaiken keskellä. Jumalan sana vakuuttaa uudestaan ja uudestaan, että sinusta pidetään huolta. Ja se huolenpidon loppuhuipennus on siinä, että on olemassa iankaikkinen elämä. Ja sinne tässä ollaan matkalla. Siellä on kaikki hyvin. Siellä ei enää pelota yhtään. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikon jatkoa.